Joo, Poitsu halusi vähän uutta sisustusta omaan huoneeseen ja löytyi tommonen sohova. Tuommonen sohova, siinähän on musta harmaa väri, niin ei kai se auta. Siitähän se ajatus sitten lähti ja ruvetaan laittamaan tuo huone uusiksi. Joo, siinä on tuo jättisäkki tuli. Sitähän nyt ei viittis roskiin ihan vielä laittaa, kun se on kunnossa. Pikkusen täytettä vielä. Ja vähän nyt menee kaikki sitten uusiksi. Joo, seinät on vähän kärsinyt jo tässä ajan saatossa. Täynnä tuommoisia pikku jutskia. Joo. Ja kattohan meidän pitäisi kans vaihtaa. Kaikki vanhat paneelit, nuo kaapistotkin pitäisi vaihtaa, mutta ne on niin monta tonnia, että ei nyt kyllä tähän. Lattia kans. Ei oikein sovittu. Tämän lattian kanssa, mikä on jo vaihdettu. Meneekö homma saattua tuolta oveistamaan? Ei. Ei antako potki. No niin, meni jäsen. Se nyt saa olla siellä niin kauan, että keksii jotain muuta tai vie kaatopaikalle. On se niin iso. Ei se mahtunut tuosta ovesta muutenkaan. Tuolla on sänkyasennus. Pikkusen joutui tuo apina tuossa. No, näin se meni. No niin, nyt vaikka remonttia. Tuosta listatreppiä irti. Täällähän on tehty se kuntotarkastus aikana. Ja on kyllä ihan kuiva kala. Nyt tuli haettua maaleja. Tuossa on seinämaalia. Piti valita halavimmat. Tuolla tulee kaikki muut seinät. Tällä tulisi tuo tehosteseinä. Musta rastas. Ja sitten tuossa on kaapiovve. Joo. Eihän ne vissi riitä vielä mihinkään, mutta pääsepä alkuun. 136 euroa. Mitä ne maksaa? Joo, ja sitten nuo sai ilmaiseksi. Ja ihan hyvännäköisiä kahvoja, niin vaihdetaan nämä vanhat nupiikat tuommoisiin. Maalataan nuo ja katsotaan mitä muuta tehdään. Tämä se on mukava homma. Ihan niin kuin olisi kantava rakennettu tuon samaan kappalaan. Ei, palaa sinä pois. Se on sitten katto uusiksi. Täällähän on sitten seuraava ongelma nyt kaappien kanssa, kun näitä en vaihda, niin se menee se katto tuonne taakse. Noniin. Yksi haava jäi tänne satana urskaa ja lattia. Tai eihän tänne menee jossain vaiheessa vaihtaa. Mä tein tämmösen ratkaisun. Noin välein uretaania. Ja sitten vetään joku akryylimassa maalattava ja that's it. Saattaa ne halajeta ja näin, mutta ei se haittaa. Ei se on niin paha kuin hirviä välit tuolla. No niin, nyt olisi käyty vähän ostaa teloja ja pensseleitä ja hiontavehkeitä. Saadaan hiolla nuo seinät. Tässä näkee hyvin pikkusen valua vasta, se on pensselillä maalattu ennenkin. Niin, ei ole näin päin tässä ja näin päin, mutta silti näkyy nämä viivat näin. Jos sen se nyt saisi vähän tasaisemmaksi. Siinä ois. Sillä tulikin hyvä pinta. Ei näy yhtään mitään. Tää on tämmönen himmeä. Joo, siihen vaan nyt kahvat paikat. No
Tää on hyvä nämä roksit. Onneksi. Onneksi ei ollut pitkä nauha. Ei. Hyvinhän se peitti tuolla ekaa kerrallakin, mutta tähän vielä toisen kerran kun tuota maalia. Se on vasta ekaa kertaa ja toivotaan, että toisella kerralla se peittää sitä kuntoa. Nyt on mennyt jo melkein puoli pulkkia. Meillä on pikkusen tuossa. No, toka kerralla vetää sitä kuntoa. Pauhausista löytyy. Ja nyt tos taas tyhjä huone ja viikon loppu, perjantai, piti ottaa pikku puoli pekkanen, että ehtii tekemään valonsa aika, niin ruvetaan tuo katto purkaa ja lattia tästä ja nythän täällä ei ole kotonakaan kettä, niin saa sitten vetää sitä yksin naula ottaa. Joo. Kiipuut ton alle, saa sen kiikusin. Ainahan ne kannattaa näin laskea, että tuo 4,90 tuo huono ja 2,95 leveys, niin tällä ensin ajattelin, että tulisi hienon näköinen. Mutta joo, ei. Tuohon menee 51 paneelia näin. Ja jää hukkaa aika paljon. Niin tästä saadaan tällä lailla. Tämä leikataan, niin tänne saadaan pätkä ja täydet. Sama homma. 42,5 paneeli. Joo, eli näin tehdään. Joo, mä tuon ensimmäisen rivin laitoin. Ja täällä on niin pimiä, että pitää ottaa lampua. Niin. Ei muuta kuin yksi paketti haaki. Sitten siitä vaan. Ne menee justiinsa tähän. Ne menee tuonne kaapintaan aika hyvin. Katto olisi paikallaan. Nyt me... No sitten listat jossain vaiheessa. Tulee tälle repimään tuo lattia irti. Laminaatti otettu pois. Täällähän on jätetty matto tänne alle aikanaan. Täällä oli vesivahinko, niin tuolta on revitty matot ja kaikki pois tuolta eteisestä. Tämä on samaa mattua. Täällä on tehty asbestikortoutus silloin, kun tehtiin remonttia, niin tässä ei ole asbestia. Ja eiköhän me revitä tämän kokonaan helvettiä. Saattaa se vähän vaikuttaa tuohon kylmempi lattia, mutta ei voi mitään. Joo, nythän meillä on lattian alusmateriaali, höyrysluku, suora betoninen. No niin, nyt olisi lattia paikalla, listat ja tämmöiset. Tämä mulla vielä täältä puuttuu, mutta ne nyt saa odottaa ensi viikkoon. Kunhan saadaan nyt nämä permeet tänne takaisin ja ruvetaan sitten tekemään ajan kanssa tuota seinää ja tämmöisiä. No, hyvän näköinen lattia. Sehän olisi tuo rimaseinän tekoinen, että se jotenkin tällain tekee. Siihen menee kyllä aika paljon puuta, kun
kumminkin melkein 5 metriä ja 2,5, niin näin näitä rimoja tehdä. Onneksi mulla on tuolla puutavaraa, pitää maalata ja sitten vettää spreillä hopiaksi. Mutta sitten pitää miettiä no hyllyjen paikat tänne. Joo, en mä rupia mitään rimoja ostaa, niin näistä lautoista leikataan tämmösiä. Ja niistä, niin nuo sitten maalataan. Näin päin pois. No niin, siinä on tuonne jyskin taso, tuo oli valakone. Niin, vettiin DC-fixillä vaan nuo tuosta. Kaikki valakoiset osat mustaksi. Ja laittoi nuo kahaavat samanlaiset koneensa oviisa. Niin. Ja telekkarihan se piti saada kans. Niin. No tuo sai onneksi 50 tuo älytelekkari. Joo, semmonen. Nyt ruvettais. Listat on tuolla kesken ja pöytäkin on tässä jo valmiina. Verhot olis katossa, mutta tämän kanssa tuli ongelmia. Eihän tätä saa ehy enää irti enää, kun se on tuonne panahan. Ostin uuden. Ei ollutko harmaa, että olisin hopia halunnut, mutta tämäkin on 140 kertaa 160. Tämä on 132. Seuraava koko olisi ollut 130, niin se olisi ollut liikaa rakua jäänyt. Eli joudutaan vähän rälläkymään päästä. Nyt olisi verot tuolla ylhäällä kiinni, mutta aika paljon menee yli, eli täältä on napit pois ja muuta pois tuolta välistä ja sitten lyhennetään sopivaksi. Sää rupias olleen pikkuhiljaa loppu suoralla siitä ja kävin hakkeen pojalle uuden näytön tuohon ja pistetään vielä valot tuonne ympäriinsä ja eiköhän se ole sitten siinä. No niin, nyt tuli kiinalle edelleen, tuossa on 10 metriä ja 10 metriä ja pedi kontrolleri tulo. Musiikin mukaan liikkuu sitten nämä valot. Mutta tätä johtua me joudutaan vähän jatkamaan ja hyvin ottaa tämän kaukosäijä ja kaukaa. Ja tästä saa kaikki mahdolliset musiikin mukaan nuo ja tämmöstä. Toimii. Joo, tänne laitetaan ledinauho. Tuoltahan nyt jää vähän näkyviin nuo ja tuonne tulee tuo yksikkö. Hyvin otti sen kaukosäin, niin se ei haittaa. Tuonne kouruun vaan valot. Sitä on pitkästi. Noniin, tää rupia sulle palaamista huomioon. Tää on tämmönen valo, joka on tuolla, tuosta vaihdetaan väriä. Tässä on tuo kaukosäin noihin listavalloihin, niin laitanpa tämä päälle. Sammutetaan nämä valot. Ihan siisti. Siistin näköinen. Sitten laitetaanko, jos laittaa musiikin mukaan, niin tuossa on yksi. Kunnon reiviluola. Tästä vaihdetaan sitten vaikka tuommoinen. Tämmönen. Sitten tämmönen pimi.
Ihan hieno. Otanpa punainen. Sininen. Tämä on ihan hyvä, paitsi että kun tuota musiikkia ei kärsi olla tässä. Joo. Semmonen siitä tuli. Ja onhan tuolla tuo nyrkkeilysäkin, hän voi sitten vaihtaa tähän, jos haluaa. Mutta tällä pystyy kiikkuun ihan täydet vauhit tässä nyt, vaikka tuo lamppu onkin tuossa. Just hyvä. Worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that